Ranskalainen pankkiiri Albert Kahn rahoitti lähes neljännesvuosisadan ajan kunnianhimoista valokuvaushanketta. Kahn värväsi vuonna 1908 joukon valokuvaajia ja lähetti heidät eri puolille maailmaa tallentamaan ihmiselämän monimuotoisuutta. Kahnin kuvaajat kävivät yli 50 maassa mukanaan uusinta valokuvausvälineistöä. Autokromimenetelmä oli ensimmäinen värivalokuvaustekniikka, joka oli kaikkien saatavilla. Kahnin kuvaajat ottivat yli 72 000 autokromia, jotka koottiin maailman suurimmaksi varhaisten värikuvien kokoelmaksi. Jotkin ensimmäisistä kuvista otettiin pitkällä maailman ympäri matkalla Kahnin läsnä ollessa. Marraskuussa 1908 höyrylaiva Hamburg America lähti Cherbourgista kohti New Yorkia. Laivassa matkusti miljonääri, pankkiiri ja filantrooppi Albert Kahn. Onnistuneiden ulkomaansijoitustensa ansiosta Kahnista oli tullut yksi Euroopan rikkaimmista miehistä. Nyt hän oli lähdössä maailman ympäri matkalle. Tiedossa oli sekä työtä että huvia. Kahn etsi tuottoisia sijoituskohteita, mutta hän uskoi myös, että matkailu avarsi. Kahn was a man who believed that if you didn't leave Europe, you couldn't understand it. If you are stuck within the horizon of expectations, then a country you inhabit will be a mystery to you. Matka tarjosi Kahnille tilaisuuden kokeilla käytännössä uutta värivalokuvaustekniikkaa. Albert Kahn a expérimenté par lui-même la notion de long voyage à l'étranger et ça lui a permis aussi de voir quelles étaient les ressources pour enregistrer la réalité de son époque. Kahnin mukana matkusti hänen autonkuljettajansa Alfred Dutertre. Ennen lähtöä Kahn oli passittanut Dutertren opiskelemaan valokuvauksen perusteita. Matkalle pakattiin mukaan elokuvakamera, kaksi stillkameraa ja yli 4000 väri- ja mustavalkokuvalevyä. Dutertre toimi sekä Kahnin matkakumppanina että kameramiehenä. The fact that he traveled alone with his chauffeur seems of a piece with the slightly individualistic loner quality which characterized Albert Kahn. Dutertre teki kokeiluja kameroilla koko matkan ajan. Hän kuvaili parivaljakon seikkailuja päiväkirjassaan. Olen hytissä 606 kolmen muun matkustajan kanssa. Ensimmäinen yö meni mainiosti, mutta herätessä olo ei ollut hääviä. Otin valokuvia Cornwallin rannikosta Tyyrpuurin puolelta. Ensimmäisen luokan matkustajat saivat laivassa painetun sanomalehden. Iltapäivällä kuvasin ruokasalia. 22-tonninen Hamburg America oli tuolloin maailman toiseksi suurin laiva. Albert Kahn ja muut ensimmäisen luokan matkustajat saivat nauttia tyylikkäistä tiloista ja herkullisista aterioista. Alakansilla oli erilaista. Laivan 2500 matkustajasta 1370 oli siirtolaisia. Siirtolaiset matkustivat Atlantin yli laivan uumenissa.
Matkustajaluettelon mukaan useimmat olivat kotoisin Venäjältä ja Itä-Euroopasta. Joukossa oli paljon juutalaisia. Siirtolaiset käärivät tavaransa nyytteihin ja muuttivat Amerikkaan 1900-luvun alussa paremman elämän toivossa. Albert Kahn on his trip to America finds himself traveling alongside these immigrants in steerage, immigrants of the classic period of emigration into America, the kind of people who would have gone through Ellis Island and gone on to become part of the American population. Marraskuun 21. päivänä laiva saapui New Yorkiin. Kahn ja Dutertre viettivät ensimmäisen päivän Manhattanilla. Valokuvat kertovat, mitä miehet näkivät sumuisena päivänä New Yorkissa. He kulkivat kaupungin kirjaston ohi, ylittivät aution Brooklynin sillan, liittyvät 5. Avenuen vääntungokseen ja katselivat Broadwaylla kolistelevia raitiovaunuja. Albert Kahn a fait appel aux technologies les plus modernes de son époque. En fait, sous-tend le choix des techniques, la volonté de restituer au maximum la fidélité de ce qui constituait la vie ailleurs. New Yorkissa Duterte kokeili ensimmäisen kerran autokromilevyjä. Hänen kaupunkinäkymänsä on yksi varhaisimmista Amerikassa otetuista värivalokuvista. Plaza Hotelli oli rakennettu edellisenä vuonna. Viidennen Avenuen hiekkakivitalojen ylle kohoava 19-kerroksinen hotelli oli korttelin korkein rakennus. Nykyään Plaza näyttää matalalta Manhattanin pilvenpiirtäjien keskellä. Neljän New Yorkissa vietetyn päivän jälkeen Kahn ja Duterte lähtivät ylittämään Amerikan mannerta junalla. Matka kulki lumihuippuisten kalliovuorten yli kohti Kaliforniaa ja viimeistä etappia San Franciscoa. Kahn ja Duterte saapuivat kaupunkiin 2 vuotta Kalifornian historian pahimman luonnonkatastrofin jälkeen. San Franciscossa vuonna 1906 sattunut maanjäristys oli surmannut 2500 ihmistä. Se oli tuhonnut 28 000 rakennusta ja vienyt kodin 1/4 miljoonalta ihmiseltä. San Franciscon satamassa matkalaiset nousivat postihöyrylaivaan. 19. joulukuuta 1908 laiva saapui Japaniin. Japani oli aina kiehtonut Kahnia. Hän oli hankkinut sieltä vaikutusvaltaisia ystäviä ensimmäisellä matkallaan 1880-luvun lopulla. Japanilaisiin yrityksiin sijoittaminen oli tuolloin länsimaissa harvinaista. He's actually quite unusual at this time in wanting to invest in Japan because I think it was politically difficult and he had to be, probably had to be quite careful about it. Heti kohta perille päästyään, Duterte vei työnantajansa filmikameran Tokion kaduille. Tässä otoksessa varjo paljastaa kameran kampea kiertävän Duterten. Duterte tallensi Tokion uusia ja vanhoja kulkupelejä. Hän kuvasi riksaa nousevaa länsimaalaista matkailijaa. Kaupungin kaduilla kulkevia uusia raitiovaunuja. Ja nuoria, perinteisiä kimonoita ja puukenkiä käyttäviä jalankulkijoita. If you look at the pictures that were taken in Japan by Kahn's chauffeur, there's a lot of
evidence of continuity and change, if you like. In many of the urban scenes, you've got streets with very traditional Japanese houses. A lot of people wearing conventional Japanese clothing. But then you've got modern-looking telegraph poles. Monet Duterten kuvista näyttävät tavallisten japanilaisten arkea. Osa esittelee toisenlaista Japania, poliittisen ja taloudellisen eliitin maailman, joka tuli Kaanille tutuksi matkan aikana. He has contact with some immensely influential Japanese figures, in some ways the figures who built the modern economy that was Japan at this point. Kaan vieraili arvovaltaisen japanilaisen poliitikon luona. Japanin entisestä pääministeristä Shigenobu Okumosta tuli Kaanin läheinen ystävä. Okuma oli isänmaallinen mies, joka ontui jalkavammansa takia. Hän oli haavoittunut anarkistin räjäyttämästä pommista allekirjoitettuaan ensimmäisen kauppasopimuksen ulkovaltojen kanssa. Okuma is an enormously important figure, one of the first generation of Japanese statesmen. He becomes the founder of the first political party and in that position maintains his influence within the Japanese political establishment. Okuma oli internationalisti, joka jakoi ranskalaisen ystävänsä avarakatseisuuden. Les deux hommes avaient une très grande proximité intellectuelle puisque tous deux croyaient que les jeunes générations étaient la clé de l'avenir et que, au fond, leur apprendre à voir le monde, à être ouvert aux techniques modernes, était un de leurs traits marquants. Kaan osoitti olevansa kiinnostunut myös japanilaisten nuorten koulutuksesta, vierailemalla Tokion uudessa naisopistossa. You see students over books. They're learning how to read, write and do arithmetic. But you also see feminine accomplishments. You see flower arranging. You see people at their koto lessons. So what you're seeing here is really a finishing school. Certaines vues montrent des activités des femmes notamment que normalement aucun photographe occidental n'aurait pu prendre. Et c'est là sans doute les relations personnelles qu'entretenait Albert Kahn avec toute cette élite japonaise ont grandement facilité ses prises de vue. Duterte teki useita tutkielmia ylhäisten perheiden äideistä ja tyttäristä. Hän kuvasi myös maisemia ja maamerkkejä. Nämä värivalokuvat ovat Japanin historian ensimmäiset. 12. tammikuuta 1909 Kaan ja Duterte lähtivät Japanista laivalla kohti Kiinaa. Kiina oli saanut uuden hallitsijan vain 6 viikkoa ennen Kaanin tuloa. Puyi oli kruunattu Kiinan keisariksi vain 2 vuoden ja 10 kuukauden ikäisenä. Lapsihallitsija oli noussut valtaistuimelle kriisin aikana. Keisarikuntaa uhkasivat Euroopan siirtomaavaltojen laajenemispyrkimykset ja oman kansan keskuudessa kytevä tyytymättömyys. One of the greatest imperial powers in the world had lost its hold on its own population. It had lost its legitimacy. Anyone who had an interest in war and peace would have an interest in China, being picked over by the vultures of every European state who came there to suck the lifeblood out of this dying empire. Kiina oli joutunut tekemään myönnytyksiä länsivalloille. Isoja osia sen suurkaupungeista oli eurooppalaisten ja amerikkalaisten valvonnassa. Sotilasvoimat turvasivat länsivaltojen taloudelliset edut. People like Albert Kahn, who was a millionaire in his own right, may have had the feeling that China was a limitless land of opportunities, millions and millions of consumers who, if they could just be awakened to the opportunities that Western business was bringing to them, could be made into a never-ending stream of profit. Kiina ei kiinnostanut Kahnia vain sijoituskohteena.
Matkakuvat antavat ymmärtää, että Kiinan kansa, maisemat ja arkkitehtuuri kiehtovat häntä vielä enemmän. Khan saapui pääkaupunkiin purevan kylmänä talvipäivänä. Kaupunkilaiset ajelivat reellä kaupungin muuria ympäröineellä jäätyneellä vallihaudalla. In 1909, Albert Kahn had taken photographs of what then would have been one of the single most imposing aspects of the traditional Chinese capital in Beijing, the city walls that surrounded the whole center of the imperial capital. Kahn couldn't know at that stage, and nor could the Chinese, that within a few years, not only the walls themselves, but also the emperor who they protected, would both be swept away. 24 kilometrin pituiset kaupungin muurit oli rakennettu 1400-luvulla. Duterte kuvasi suojavarustuksen, joka purettiin vuoden 1949 kommunistien vallankumouksen jälkeen. Nykyään kaupungin muurien paikalla kiertävät kehätiet. Alkuperäisistä porteista on säilynyt 4. Vaikuttavin on Tianmenin portti. The gate in this picture marks an entryway which traditionally would only have been used by the emperor and his entourage. And in some ways, it symbolizes the increasing disconnection of the imperial court from the wider society in which China found itself. Sillan keskimmäinen kaista rakennettiin aikoinaan vain keisarin käyttöön. Duterten filmistä näkyy, että kansalaiset käyttivät sitä surutta. Vilkkaalla kauppapaikalla hän kuvasi tuokiokuvia Kiinasta, joka on kadonnut iäksi. For a historian who wants to understand the reality of everyday life, the kind of photographs that Albert Kahn had commissioned are invaluable, because we see the ordinary people going about their everyday business in a way that has become lost to us in the China of today. Duterte kuvasi myös kaivovettä kaupunkiin kuljettavia kantajia ja kaupustelijoita, jotka myivät paperiperhosia taulaisluostarian porteilla. Keisariajan Kiinan vilkas katuelämä on vangittu filmille. This is really a rich historical gold mine. Tässä filminpätkässä mies hätistää pojan naskalin pois Pekingin kotinsa portaalta ja laskeutuu sitten tervehtimään tuttavaa. I have never seen men greeting each other. There's a deep bow, a more formal bow, and there's a slight gesture of greeting your old friends. These are bodily gestures, history of manners, a lingering sense of the body, living in real time, in real space. Miehet jatkoivat matkaansa. Samaan aikaan kansa juhli uutta vuotta. Luostarissa he tarkkailivat suitsukkeita polttavia munkkeja, joiden pään etuosa oli ajeltu kaljuksi ja takaraivoa koristi perinteinen pitkä palmikko. Kadulla he kohtasivat ylhäisiä mantsunaisia. Mantsut olivat Kiinan yhteiskunnan hallitseva luokka. All of these black and white photos show Manchu women riding on carriages or parading on the streets in a group. We can see the very elaborate makeup in a conventional Manchu style. Essentially, a lot of white lead powder and very elaborate and deliberate painted lips. Duterte kuvasi myös yhden Pekingin ensimmäisistä pyöräilijöistä. Polkupyörästä tuli sittemmin Kiinan yleisin kulkuväline. Kahn ja Duterte matkustivat myös junalla.
Kiinan rataverkko ulottui valtakunnan syrjäisimpiinkin kolkkiin. Ehkä Kaan keksi ajatuksen maailman tallentamisesta juuri junamatkan aikana. During that round the world trip, he devised the plan for an archive of the planet, which would be a recording of the contemporary world as it existed, those elements of it which were doomed to disappear, those things which were changing, a kind of record of the world as it was. Kaan oli todistanut 23 päivän ajan kansakunnan murrosvaihetta. Pitkien perinteiden keisarikunta oli hajoamisen partaalla. Matkan loppuvaiheessa Duterte kuvasi Kaanin leikkimässä koiran kanssa rautatieasemalla. Pitkällä kotimatkalla Kaan kävi Singaporessa ja Sri Lankassa. Matka jatkui Suetsin kanavan läpi Välimerelle ja Italiaan Amalfin rannikolle. Kaanin into nähdä maailmaa ei kuitenkaan laantunut. Jo parin viikon päästä hän nousi höyrylaivaan, joka suuntasi Etelä-Amerikkaan. Alakansilla tungeksi taas siirtolaisia, joista suurin osa oli italialaisia. He halusivat aloittaa uuden elämän Etelä-Amerikan vauraimmassa maassa, Argentiinassa. Kaan otti tällä kertaa matkakumppanikseen ensimmäisen ammattivalokuvaajansa August Leonin. Etelä-Amerikassa matka jatkui Uruguayn kautta Argentiinaan. Argentiinan pääkaupungissa Buenos Airesissa otetut mustavalkokuvat esittelevät kaupunkia. Niissä vilahtaa myös karjaa. Sehän oli yksi maan tärkeimmistä tulolähteistä. Seuraavaksi laiva purjehti Rio de Janeiroon, joka oli vielä tuolloin Brasilian pääkaupunki. Leon otti tiettävästi varhaisimmat värikuvat kuuluisasta kaupungista. Nykyään Riossa asuu yli 6 miljoonaa ihmistä, mutta Kaanin saapuessa sinne 1909 paikka muistutti pikemminkin aavekaupunkia. Kaupungin yläkohoavilla vuorilla ei ollut tietoakaan faveloista, hökkelikylistä, joissa asuu nykyään yli 1 miljoona ihmistä. Vuonna 1909 vuorilla eli vain joitakin yhteisöjä siellä täällä. Palattuaan 2 kuukautta kestäneeltä Etelä-Amerikan matkalta, Kaan jatkoi Pariisissa kuvakokoelmansa täydentämistä. Hän palkkasi uuden ammattivalokuvaajan. 37-vuotias Stéphane Bassé oli entinen Ranskan armeijan upseeri. Stéphane Bassé est un photographe tout à fait intéressant. Il a une véritable démarche de photographe et il fait la part des choses en termes de relevé documentaire par la photographie et sa propre capacité d'intervention par rapport au résultat final. Bassé oli väsymätön matkailija. Kaan halusi lähettää hänet kunnianhimoiselle kuvausmatkalle Kaukoitään. Toisin kuin Kaan ja Duterte, Bassé matkusti maitse junalla Siperian halki. Siperian rautatie oli valmistunut 10 vuotta aiemmin. Bassé pääsi junalla aina Kiinaan asti. Venäjän rajalla hän kuitenkin joutui vaikeuksiin. Les douaniers russes qui craignent toujours, puisque c'est une période trouble, il y a des menées révolutionnaires, vont exiger l'ouverture de ces malles. Et ils vont faire ça de façon assez peu délicate. Tullivirkailija komensi miehensä rikkomaan laukkujeni lukot. Minun oli turvauduttava voimakeinoihin, jotta sain estettyä heidän tihutyönsä. Bassé pääsi lopulta Venäjän tullista ja saapui Pekingiin kesäkuussa 1912. Kaanin käynnistä oli kulunut 3 vuotta. Kiinassa oli tapahtunut vallankumous. Lapsikeisari oli syösty valtaistuimelta ja uusi tasavalta perustettu 1. tammikuuta 1912. Baseen kuvissa näkyy viitteitä pienistä, mutta tärkeistä kiinalaisessa yhteiskunnassa tapahtuneista muutoksista.
it was in fact in the streets where people lived every day that the major change could be seen, both in terms of clothes and also hairstyles. Keisarivallan aikana mantsut olivat pakottaneet miehet pitämään pitkää palmikkoa ja ajelemaan päänsä etuosan paljaaksi. Uudessa tasavallassa palmikot kiellettiin. Monet vastustivat muutosta, mutta viranomaiset leikkasivat palmikot poikki väkivalloin. Naistenkin pukeutumista valvottiin. Naisten jalkojen sitominen oli alkanut 900-luvulla. Alun perin aristokraattien harjoittama tapa oli levinnyt tavallisen kansan keskuuteen. The majority of the people still held on what they have known for hundreds of years, and they still found it beautiful, desirable, a sign of social status, and they just kept on binding. The woman to the left, you can see the extreme pointiness, the triangular shape of her shoe. This is an incredible shot. There's this sadness on her face, which is a big contrast with the beauty of her feet. The red lacing on her arch, this is also up to the minute 1910s fashion. This is a wonderful piece of footage, really rare, that shows actually how agile a woman with bound feet can actually walk. I have never seen women with bound feet walking in real time. And the ease and the grace of it is striking. Vaseen kamerat tallensivat sekä muutosta että jatkuvuutta. Kiinalaisten käsityöläisten elämää esittelevissä kuvissa aika tuntuu pysähtyneen. Kivenhakkajat katkaisevat kivipilarin käsin. Köydenpunoja työskentelee kangaspuiden ääressä. Ja maatyöläinen nostaa vettä kaivosta. Amongst the most fascinating pictures that Khan had commissioned were of the Chinese countryside and the life of the rural farmers living out there. And in many ways, when we look at the pictures of these people selling pancakes in one case, it seems as if not much that they were doing had changed. Kaupungeissa näkyy jo viitteitä tekniikan voittokulusta. Ranskalainen insinööri René Cotron oli lentänyt kaksitasoisella G2-koneella Pekingiin. Ensimmäisessä maailmansodassa käytettyjen tiedustelukoneiden edeltäjää alettiin pian valmistaa Euroopassa. Länsimaisilla keksinnöillä ei juuri ollut vaikutusta Kiinan buddhalaismunkkien elämään. Pase tallensi heidän elintapojaan ennen kuin suuri osa luostareista tuhottiin 1960-luvun kulttuurivallankumouksen aikana. Pase palasi Ranskaan mukanaan lähes 500 autokromia. Kiinan historian ensimmäiset värivalokuvat liitettiin Khanin kokoelmaan. Puolen vuoden päästä Stefan Pase suuntasi taas itään. Tällä kertaa määränpäänä oli vaikeakulkuinen Mongolia. Vuonna 1911, kaksi vuotta ennen Paseen matkaa,
Mongolia oli julistautunut riippumattomaksi Kiinasta. Nykyään Mongolia on yksi maailman harvaan asutuimmista maista. Siellä on vain muutama kaupunki ja vielä vähemmän teitä. Pasen aikana maahan oli hankala matkustaa. Mongolian rajanaapureina oli kaksi suurvaltaa, pohjoisessa Venäjä ja etelässä Kiina. Pase päätti matkustaa junalla Kiinasta Venäjälle ja jatkaa Siperian halki Mongoliaan. Hän jatkoi matkaansa höyrylaivalla Selengajokea pitkin Kiaktan kaukaiseen rajakaupunkiin. Siperialaisiin asuihin pukeutuneet vaaleaihoiset lapset tulivat tervehtimään häntä. On voit les paysans, enfin tous les gens qui arrivent à la qui voient le vapeur et c'est bon, c'est probablement un petit événement pour eux. On voit les enfants qui courent et on voit aussi on doit voir la fumée du vapeur. Kiaktassa Pase kuvasi paikallisia asukkaita, jotka elivät aivan tsaarin ajan Venäjän rajalla. Ylitettyään Mongolian rajan, Pasen seurue jatkoi etelään. Kuvista voi päätellä, että Kaan oli tasoittanut Pasen tietä Ranskassa. Ce qui est particulier, c'est les deux drapeaux qui les ornent, c'est-à-dire et le drapeau français et le drapeau russe, qui indique que Stéphane Bassé voyage sous une double protection diplomatique. The logistical difficulties shouldn't be underestimated. These are very remote regions. Crossing rivers by raft must have been pretty difficult. Retkikunta jatkoi matkaa Mongolian sisämaahan. Pase otti maan ensimmäiset värivalokuvat. The hunter that we can see here, he's wearing a rosary of beads, which often mendicant monks would wear, or other wanderers, or people who just took vows, religious vows, for various reasons. He has this remarkable old matchlock rifle, which he would use for hunting game. Matkalaisille ei juuri ollut tarjolla mukavuuksia. Pasen seurueen piti leiriytyä yöksi ulos. Cette image, bon, c'est extrêmement intéressant, parce qu'il y a à la fois des difficultés et des paramètres de déplacement du photographe pendant sa mission. Maaseutumaisema muuttui laajoiksi aroiksi. Paimentolaisten elämäntapa oli säilynyt samanlaisena vuosisatojen ajan. He asuivat jurtissa, kehänmuotoisissa telttamaisissa majoissa, joiden runko oli koottu puusäleistä ja katettu huovalla. Tasankojen asukkaat esittelivät ikivanhaa ajanvietettä. Paini on ollut mongolien kansallisurheilua lähes 2500 vuotta. Ottelijat kilpailevat ankarasti voitosta. Tavoitteena on saada vastustaja koskettamaan maata. Voiton tanssia kutsutaan kotkatanssiksi. Sitten Pase saapui Mongolian pääkaupunkiin, Ulaanbaatariin, joka oli kaupankäynnin keskus. Ulaanbaatar was the hub of a vast trade network. There'd be horses, sheep, cattle and other livestock, but also hides, wool and a whole set of animal products going in one direction. Down from Russia would come timber for construction and in the opposite direction would come the manufactured products which the Mongols wanted.
Well, here we get a real slice of Mongolian life at this extraordinary historical moment. We can see all sorts of people passing in front of the camera. We can see a woman, a noble woman, probably with her maid passing. We can see an official lounging on the side of the bridge with his very distinctive conical summer hat with a button on the top and his stick, which is part of his the accoutrements of his office, if you like. At one point we can see a Russian officer staring into the camera, and this shows what's happening in Ulaanbaatar at that time. The Russian military are beginning to move in as a result of the political maneuverings of the newly independent Mongol state. Pase kuvasi paljon naisia. Mongolinaisilla oli enemmän vapauksia kuin muilla aasialaisnaisilla. Paseen autokromeissa kansallispukujen väriloisto pääsee oikeuksiinsa. I find it really fascinating as a specialist to look at these photographs because they're packed with all sorts of details of everyday life, particularly things that have disappeared. Well, this woman looks to be a noble woman, I think. She's got this very distinctive headdress, the bogta it was called, and it was the headdress of a married woman. And this characteristic style with the two horns was said to be reminiscent of cattle, the ukhur of Mongolia, reflecting the great importance of livestock in the culture. Vuonna 1913 suurin osa Mongolian väestöstä oli paimentolaisia. He kasvattivat karja- ja lammaslaumoja aroilla, joilla lyhyet kesät olivat kuumia ja pitkät talvet purevan kylmiä. Harvinainen kuvasarja paljastaa mongolivankien karun kohtalon. One of the most disturbing images is this poor woman in a box. Now this was quite a common punishment at the time in Mongolia. People would be put into a box and left. They would be dependent on others to be fed. You can see she can't quite reach the bowl that's placed nearby. She's seeming to be desperately trying to fiddle with the locks, but clearly there's no chance of her being able to get out. Now, Pathé has remarked that this is a punishment for a woman who committed adultery, and that seems rather peculiar. The Mongols weren't particularly prudish, so I think it's more likely she was in the box for something else. Rangaistukset oli kehitelty sellaisiksi, että paimentolaiset pystyvät kuljettamaan vankeja mukanaan. You can see strips of paper on either side of his head, and that probably carried the writing description of his crime, so that others would know why he was being publicly punished in this way. Vanha kirjoitustyyli ei enää ole yleisessä käytössä. 100 vuotta sitten sillä laadittiin ilmoituksia luostarien porteille. It says in the old script, all those beneath the rank of the red prince ruling noble should dismount. Those, unless they were very senior noblemen, had to get off their horses at this point and walk into the residence of the sovereign of Mongolia, the Bogd Khan. Vuoden 1913 Mongoliassa buddhalaisten hengellinen johtaja oli myös valtion päämies. Pelkästään silloisessa Ulaanbaatarissa asui yli 20 000 munkkia noin 100 luostarissa. Luostareita johtivat vaikutusvaltaiset laamat. He has a distinctive hat which marks him out as being one of the senior officials in a monastery, probably the abbot of a large monastery, and he's wearing this beautiful golden robes. Now, at that time the monks were distinguished in their rank by the color of clothes that they wore. Well, here we can see people spilling out of the monastery, all those monks. First come the young bandi, the first initiates. Luostareissa oli ahdasta. Kaikkien nuorukaisten oli vietettävä osa elämästään luostarin seinien sisäpuolella. Oma rauha ei juuri ollut. Tarpeetkin tehtiin julkisesti. To expect all of those monks to be saintly figures is of course quite unrealistic. So the atmosphere in these monasteries would have been more like a kind of rumbustious boys' boarding school in some cases.
Mongolian munkit eivät saaneet nauttia kauan asemastaan. The whole lifestyle, this incredibly rich culture of the monasteries, was about to disappear within a couple of decades. Nothing remained really of the extremely rich culture that had been so important to Mongolia for such a long time. Kun kommunistit tulivat valtaan 1930-luvulla, uskonnon harjoittaminen kiellettiin ja 30 000 munkkia surmattiin. Many of the monasteries were closed and the monks had to disrobe and many of them would have been tortured and persecuted. Who knows how many of these people survived over the next few decades? The eyes we see in those photographs looking back on us, many of these people will have met their deaths in the next 20 years or so. Pase täytti Kaanin kunnianhimoisen tavoitteen. Hän dokumentoi useita maailman kulttuureja ennen niiden katoamista. Stefan Pase lähti Mongoliasta kesällä 1913, mutta palasi 3 kuukauden kuluttua itään kuvaamaan uusia kulttuureja. Intiassa hän kävi Varanasissa, joka on yksi hindujen pyhistä paikoista. From the Hindu perspective, Varanasi can be considered to be the center of the world. It's one of the most ancient cities in India. In fact, it's perhaps one of the most ancient cities in the entire world. Pase tarkkaili elämää hindujen pyhän joen Gangesin rannalla. If you leave the camera running, then you can begin to observe, you know, the texture of everyday life. And in that sense, the films are very valuable. Varanasissa joen törmää reunustavat katit, eli veteen ulottuvat portaikot. Kullakin katilla on oma tehtävänsä. Niillä pestään pyykkiä ja polttohaudataan vainajia. Osa portaikoista on pyhinvaltajien käytössä. Moni hindu haluaa käydä Varanasissa ainakin kerran elämässään. The ghats are dotted, as one can see, with many bamboo umbrellas, beneath which are seated the pandas, or pilgrimage priests, whose business was to welcome people who traveled from all parts of India. The typical forms of practice that a pilgrim would make upon reaching the river would be to immerse himself or herself in the waters, to cup his hands and make an offering of the holy water to his ancestors and to the gods. The Ganges at Varanasi is very auspicious. The confluence of the waters there is supposed to be particularly sacred. One of the most important religious aspects of life in Varanasi is that the city is considered to be an extremely auspicious place for a Hindu person to die. We can see a woman pouring ashes, perhaps mixed with milk, into the waters of the Ganges, and she will be assured that there can be no better resting place for those ashes than in the waters of the river.
Pase kohtasi matkallaan sadhuja, Intian pyhiä miehiä, jotka olivat hylänneet materiaan ja luopuneet kodista ja omaisuudesta. This is a very striking image of Indian religious practitioners. They are very typical of the kind of religious devotee that you still see in India to this day. He will be a man who has deliberately cut all ties with ordinary worldly life, and in fact emphasized this division in an incredibly strong way by smearing his body with the ash from a cremation pyre. He wears the typical dreadlocks of the renunciate practitioner, and other aspects of his religious lifestyle also deliberately embrace the flouting of taboo. Maybe religious practices involving ritual sex, which would ordinarily be considered very scandalous. He may take his food from a bowl made out of a skull as part of his initiation into this religious brotherhood. He may even have had to eat some of the flesh from a corpse. Tässä vaiheessa hindunationalismista oli tulossa merkittävä poliittinen voima. Maata kiertävät pyhät miehetkin vaikuttivat osaltaan kansakunnan kohtaloon. These kinds of religious mendicants often get drawn into politics, particularly probably with the rise of Gandhi, because Gandhi himself projects himself as a religious mendicant, and he projects the essentially political message he has as a religious and moral message. Hindunationalismin nostaessa päätään, Intian muslimitkin alkoivat koota rivejään. The presence of thousands and thousands of Muslims all in one place, like the Friday Mosque, was something that Hindus really did find worrying, because there was no equivalent in Hindu culture. Delhissä sijaitseva Perjantai-moskeija on Intian suurin ja loistokkain. Sinne mahtuu 25 000 ihmistä. Se oli Taj Mahalin rakennuttaneen mogulikeisarin Shahi Jahanin viimeinen ylenpalttisuuden osoitus. Vuonna 1914 joukkokokoukset olivat yleistymässä. Pase oli paikalla kameroineen. Menin eilen perjantaina Aasian suurimpaan moskejaan. Kuvasin 8000 muslimin rukoushetken. Otin värikuvia eri kulmista koko toimituksen ajan. Maahan heittäytymiset kestivät useita sekunteja. Tällaisia kuvia ette ole ennen nähnyt. Delhistä Pase jatkoi matkaa pohjoiseen kohti Afganistanin rajaa. Hän aikoi mennä kuvaamaan vuorilla asuvia Afridiheimon muslimeja. Matkanteko hidastui ennen kyperin solaa. Valtavaan karavaaniin kuului yli 500 kamelia ja saman verran aaseja. Huomiota herättävin näky olivat norsujen vetämät 20 vaunut. Matkantekoa hidastivat myös aluetta valvovat brittijoukot. Khyber Pass is a great communications route for trade, but also for military, and is, you know, regarded with extreme anxiety by the British as a kind of Achilles heel of empire. This is probably the most strategically sensitive part of the Raj, particularly at this time. Brittiviranomaiset eivät halunneet päästää Paseta jatkamaan matkaansa. Hänen pyyntönsä ylittää Afganistanin raja evättiin. Pase kirjoitti, että englantilaiset olivat raakalaisia. Häntä kohdeltiin kuin vakoojaa tai rikollista. Pase kääntyi takaisin ja saapui Peshawarin kaupunkiin.
Siellä hän kuvasi Afridien lapsia. Parikymmentä vuotta myöhemmin, Intian itsenäistyttyä ja hajottua, nämä muslimilapset asuivat Pakistanissa. The films really bring to life the way in, you know, the sad way, I suppose, in which a very rich culture, a vibrant and a mixed culture, was ruptured by the politics of nationalism. Maailman ympäri matkoillaan Albert Kahn ja Stefan Passé hankkivat varhaista kuvamateriaalia luokse pääsemättömiltä alueilta. Tulevina vuosina Passé täydensi Albert Kahnin arkistoa. Uusilla kuvausmatkoillaan hän havainnoi ihmisten elämää ja tallensi historiallisia tapahtumia. Pohjalaiset. Välillä heissä puhkeaa ilmi tuo vanha peritty sotainto. Liiaksi nauttineina he pian ryhtyvät tappeluun. Suomen historian myytit ruotii Pohjanmaan puukkojunkkareita. Torstaina, uusinta perjantaina, teemalla. Väitetään, että täysikuu sekoittaa ihmismielen. Löytyykö kuuhulluudelle tieteellistä taustaa? Katso Prisma Studio. Prisma Studio tiistaina, uusinta torstaina, teemalla. Raakel, mikä on paras iskureffa, mitä sä oot kuullut viime aikoina? Mä kysyin, että pitäisikö nähdä. Mulle vastattiin koodaillaan ja punastuttiin. Ja se punastuminen oli ehkä parasta ikinä. No mikäs Kari, mikä sulle toimii? Mä oon ollut joskus paikalla, kun hieno parisuudessa jalkutus sanoi, että anna pillua, saat munaa. Vakuutussa pimeä, rakkauden pimeä puoli. Teemalauantai kolua viime vuosisadan alun Shanghain synkkiä kujia. Dokumentti rahan ja korruption Shanghaista ja Ang Leen mestarillinen vakoilutrilleri Last Caution. Komediaklassikot sunnuntaisin teemalla. Se mikä jää kaikkien aikojen suurimmasta maailman näyttelystä. Shanghain uusi Eiffeltorni, Kiinan Expo-paviljonki. Isänmaan asialla Shanghain maailman näyttelyssä. Taloraati sunnuntai-iltana teemalla. Karita Mattila on Floria Tosca. Tuore taltiointi Bayerin valtionoopperasta viime heinäkuulta. Sunnuntai-iltana teemalla.